No, nyt tänä päivänä voi sanoa, että tässä kylässä ei ole asukkaita näin kuin 48. Sillä lailla niin, että se on niin kuin aika lailla, että niin keskenhän löytyy, että suku, että melkein kattaa 85% kylän väestö niin kuin muutenkin sukulaiseksi. Joo, ja kahdesti. Oikeastaan kolmesti haavoittunut. Tähän päähän ja tänne 19 reikää tänne istuvaljaksi ja tänne säärivarsiin. Joo, ja ne nauroi mulle, että sulla on kuin tähtinen taivas tuo takapuhla. Että no on kyllä paljon reikää. On siellä kyllä 20 yli. On ollut kaksi vaimoa, vihittyä vaimoa. Ja sitten vielä oli tuota avoparina ollut lopussa 22 vuotta, mutta sillä tuli se dementia ja se tappoi senekin. Kauhean hyvä, semmoinen vanha kauppias nainen.